Niin. Niin, iso vesikuppi. Joo. No, nyt juora. Niin, että nyt voi kävellä täällä, kun nyt takki päälle. Joo. Mutta hieno paikka. Hienolla paikka. No niin, ja siihen heti sitten kato vuotaa vettä koirasta. Kovasti aurinko lämmittää korvan taustaa. Niin, ihanasti muutenkin. Toi heti kun tulee aurinko esiin, niin tässä on ihan eri ilman olla. Siinä on taas vähän märempi kohta. Tähän mä nyt jään. Tuus tänne nyt. Kaapo, mennääs. Jätkä taas matka. Mennääs. Noni. Hyvä.
Kiitos.